Oppa saakin sitä. Ammu saakin vaan. Sitten kun tuolla näkyy tuo puska, niin sen takaa pidetään se sinne viholliseen meidän välissä. Okei. Kolme! Joku muukin ampuu kuin minä yksin. Varo! Oikealla! Oikealla! Pellon reuna! Apuja! En! Siellä on vielä yksi, mä lasken. Joo, mutta siellä on vielä yksi. Okei, liikkuu. Hei, pellissä hereillä nyt. Liikkuu oikealle, liikkuu oikealle!